Kokkolan tietä Vaasaan ja SPR-Kirppikselle tultaessa ajellaan Sepänkylän ohi ja sitten ohi vielä Kivihaan ja pian alkaakin varsinainen Vaasan taajama-alue ja sitten jo kohta käännytäänkin valotieristeyksestä Meijerin kadulle. Jatketaan suoraan ja ajetaan seuraavan valoristeämän yli ja sitten heti risteyksen jälkeen oikealle. Niin ollaan SPR-Kirppiksen pihassa. Ja jos tulit jättämään lahjoitustavaraa, niin sehän toki on käyttökelpoista ja puhdasta, että panoksesi hyödyttää Kirppiksen tekemää pyyteetöntä avustustyötä eikä kuormita varastokäsittelyssä seulontatyöläisiä turhan päiten. Vaasan SPR-Kirppiksellä kaikkineen on suuri merkitys tavaran kierrätyksessä ja välillä aina toimialapäälliköllä pohdittavaa piisaa, mutta onneksi myymälän puolella näkyy kiitettävän usein tyytyväisiä asiakkaitakin, ja sekin auttaa ja antaa uskoa hommaan ja puhtia asioiden hoitamiseen.